Terve vaan. Täällä oltaisiin järvellä. Eli oletettavasti viime jaksossa Aventuraa on pudotettu järveen ja tässähän se nyt on omalla paikallaan kellunut pari viikkoa. Tässä on kaikenlaista pikkutapahtumaa tapahtunut, mikä on estänyt, että täällä ei ole hirveästi veneillä asiat tapahtunut. Siinä viimeisellä työviikolla sairastuin koronaan ja siitä sitten meni se loppuviikko toipuessa ja sitten lähdettiin käymään, tai se seuraava viikko, niin siinä oli tarkoitus, että oltaisiin lähdetty käymään Ruotsissa, mutta onneksi saatiin risteilyä siirrettyä sen verran viikolla eteenpäin, että saatiin sitten koko perhe toipumaan, eli pari muutakin perheenjäsentä siinä sairastui samalla. Ja tämän viikon keskiviikkona sitten takaisin tultiin ja nyt on toinen kerta, kun tällä veneellä vierailee ja tänne on akku jo rantautunut ja vähän on tossa noita askelman osiakin tullut kotona rakenneltua. Eli tänään olisi tarkoitus tehdä pokkaus tuohon lattiaan, johonka sitten tuo askelman etunurkka tulisi kiinni. Mutta lähdetään tästä rakentelemaan ja väkertelemään. Eli se olisi niin kuin tämän päivän ultimate koal. Ja kaikki muu sen lisäksi, mitä tulisi tehtyä tai mitä pystyy tekemään, niin on pelkästään positiivista edistystä. Mutta se olisi niin kuin se, mikä pitäisi saada tehtyä. Ensi viikolla on juhannusviikko, eli sellainen ukaasi tai plääni olisi, että viimeistään nyt juhannusviikolla sitten päästäisiin tonne ihan kellumaan tonne järvellekin konkreettisesti. Ja ehkä jopa purjeilla etenemään, mutta se nyt jää sitten nähtäväksi. Tässä olisi tosiaan toi askelman teko loppuu, jääkaapin asennus ja se uusi lataussäädin, minkä ostin Victronin 100/30, niin sehän pitäisi tietenkin asentaa ja sähköt sen myötä sitten vedellä uusiksi. Eli meillähän aikaisemmassa lataussäätimessähän oli sellainen on-off-kytkin, jota käytin jonkunlaisena päävirtakatkaisina, mikä nyt ei tietenkään ihan optimaalinen ratkaisu ole, mutta katoin, että se on ihan riittävä sulkemaan virran sitten muualta järjestelmästä. Ja tokihan sieltä meni suoraan sulaketaululle ja ne oli sulakkeiden takana sitten taas itse laitteet, eli siitä ei suoraan mennyt virta millekään laitteelle. Niin se oli ihan mielestäni hyvä, mutta nyt kun tuossa Victronissa ei ole päävirtakatkaisijaa, niin sellainenhan pitää järjestelmään tietenkin laittaa. Ja vielä olisi ajatuksissa, että jääkaappiasennus olisi kohtalaisen simppeli, eli ei tarvitsisi kuin vähän tuolta pituutta tai korkeutta tehdä lisää, niin se sujahtaisi tonne siihen varattuun aukkoon, mutta sen näemme tulevaisuudessa, miten sen käy. Tai ei mitään. Vähän näytän tässä, että mitä täältä sisältä löytyy. Siinä olisi nyt akku paikallaan. Astutaanpas tänne sisuksiin. Aavistuksen on tällaista projektiluontoista sotkua täällä. Mutta siinä tosiaan akku olisi tein tuollaisen korokkeen sinne alle. Ja aika hyvin se on tuossa pistopunkkien pinnassa, eli ihan mahdottomasti ei tarvi sitä korottaa sitä askelmaa tuohon pistopunkkien korkoon. Mutta viime kerralla kun kävin, niin nuo pistopunkkien vieressä olevat tammilistat otin pois, niin ei siinä mennyt kuin 2 tuntia. Tämä ihan sellainen nopea ja helppo homma. Mutta mallaillaan tänään, eli tuohon tosiaan tähän akun eteen olisi tarkoitus lasikuidusta tehdä tällainen lippa, mihinkä nyt sitten tulisi toi askelma, minkä on tehnyt, niin tulisi sieltä alakiinnitys
Ja sitten katsellaan ne sivupalat tosta noin. Ja niiden pituutta ja että minkä kokoinen tästä askelmasta tulee. Eli tuonne pokkaukseen ja takapokkauksen taaksehan oli tarkoitus, että se nyt sitten kiinnittyy sieltä takaanta. Ja kylethän kiinnittyy tai sivut kiinnittyy tuosta pulttiliitoksilla tuolta pistopunkkien kylkien läpi. Ja niin eiköhän se siinä paikallaan pysy. Mutta ei mitään, vetää sähköt tänne, niin päästään vähän imuroimaan ja sitten jatkamaan siitä. Eli luonnollisestihan pohjaa nyt pitää vähän hioa, että siihen saadaan tartunta lasikuidulle ja sitten päästään laminoimaan. Nyt hengittämättä. Tähän tästä nyt olisi tunti tai puolitoista eteenpäin edellisestä postauksesta, niin takalevy tai vastinlevy olisi kuumaliimattuna paikoilleen. Eli seuraavaksi olisi sitten polyesterihartsin sekoitus ja laminointi. Eli tosiaan tehdään se pokkaus nyt tuohon, mikä kerroinkin aikaisemmin, että se on se pääjobi. Siinä se nyt olisi, pokkaus laminoituna. Ehdottomasti vaikein juttu lasikuituhommia tehdessä kesällä on se, että ei hikoile tonne hartsiin sekaan. Se pilaa ihan varmasti koko homman. Hörpitään hetki vettä ja odotellaan, että hartsi jysähtää. Niin sitten tiedetään, että se ei nyt ainakaan liikaha sitä enää mihinkään, vaikka vähän siihen kolauttaisikin. Ilmeisesti ei tullut hirveästi hikoiltua tonne hartsin sekaan eikä laminointiin. Niin sehän on ruvennut jysähtämään. Kellokin rupeaa olemaan 9:30, mikä nyt sinänsä ei kesäillaksi ole hirveästikään, plus että kun on kesälomalla, niin mutta tästä nyt tunnin ajelee vielä kotiin sen jälkeen, kun on kaikki kamat autossa, että ehkäpä se on tältä kertaa homma selvä. Annetaan ton laminoinnin kuivua kunnolla ja sitten mitotetaan toi akkukotelo silleen niin kuin se kuuluukin. Elikkä että sinne nyt akku sitten kunnolla mahtuu sisään. Pitää katsoa, että saadaanko toi akkukotelon pohja, minkä tein erikseen, niin laminoitua vielä tonne pohjaan kanssa. Näytän vähän. Elikkä tässä nyt on vähän kylkeä. Oi saatana, sinnehän ne tipputavarat. Tässä nyt on kylkeä, eli tää tulee pystyyn tonne kylkeen ja tästä tulee ruuvit läpi tonne istumakaukalon laatikon kyljestä ja etupää on tuolla näkyy mihinkä ne sitten jää kiinni ja siihen päälle tehdään sitten sellainen taso mihinkä astutaan ja tässä nyt sitten on toi akkukotelon pohja, mikä tein tuollaista vähän muotoa, niin se mahtuu tai pääsee vesi sieltä alta valumaan tarvittaessa. Ja katsotaan, jos muutaman rätin laittaa tonne kulmiin ja runkoon kiinni, niin sittenhän se laminoituu siihen paikalleen. Mutta ehkäpä se on järkevämpi tehdä sitten, kun toi huulos ensiksi tuosta jysähtää kunnolla. Elikkä ei kun kamat kasaa ja seuraavaan kertaan. Seuraava päivä ja näyttäisi äkkiseltä, että lasikuidut on jysähtänyt ihan hyvin. Otetaan muottia irti ja katsotaan miltä tuo näyttää ja sitten sitä vähän leikellään, niin saadaan siitä hyvä. Niin, vaikuttaa ihan hyvältä. Tästä kun nyt vaan leikellään tuollainen 4-5 senttiä korkea
huullos tohon noin, niin siihen passaa sitten tämä etuseinä kiinni. Tällä tavalla. Sitten trimmataan se oikeaan korkeuteen, niin siitä on hyvä sitten lähteä noita kylkiä kasaamaan. No niin, siinä olisi nyt etuseinä tai etupokkaus trimmattuna ja siihen me laitetaan alumiini tänne toiselle puolelle sitten ruuvien kanssa kiinni ja korkeutta nyt sitten vähän on, että akkupohja sinne paikalleen ja siihen akku. Heinästähän voi päätellä, että akku vähän painaa. Ja painaahan se 59 kiloa. Ei kaukana totuudesta. Pientä hienosäätöä vielä. Suunnitelmissakin oli, että tähän nyt jäisi tällainen pieni reitti tonne istumakaukalon alle, mistä saisi ehkä laitettua tonne jotain säilöön. Mutta ja ollaan aika lähellä totuutta täällä näin nyt tällä korolla. Elikkä askelma siinä istuu. Luonnollisesti toinen puoli puuttuu vielä kokonaan, mutta jatketaan tästä. Sellainen parituntinen tällä kertaa. Huomenna lisää. Nyt on molemmat puolet ja kotelon reunat niin vähän niin kuin valeesissa. Eli huomenna kiinnitellään ja katsellaan lisää asiaa. Kiitos, että katselit. Juhannuskuntoon laitto jatkuu myös seuraavassa jaksossa.